Tietääkö Otto, mistä tunnistaa liikemiehen? Ne liikkuu. Nyt lähdetään susirajalle. Mikä starttas? Nyt painetaan Joensuuhun, eli susirajaa kohti. Mennään sinne, pidetään ensin seminaaripäivä, luento vetään siinä, sitten reenautetaan kaksi ryhmää ihmisiä siinä. Sitten on alfaa, alfan porukkaan pari ryhmää kanssa, eli 4 reenivetoa tulee siinä ja luentohommat vedettyä. Tiukka päivä tulee ja sitten mestarin, eli Omaskaisen Mikon kanssa, sitten Mikko on päivän mukana siinä ja sitten seuraavana päivänä vedetään vielä yhteisreeniä, kuvataan siellä, tehdään siitä vielä niin kuin oma setti sen jälkeen. Ja tiukka viikonloppu painetaan tässä menemään. Tästä on erityisen innoissani, koska pääsee näkemään sitä Rantakylän energiaa, vähän minkälainen se on. Ja Ovaskaisen Mikko on siellä, siitä tulee hauskaa ja kaikkea. Tästä tulee hauska retki kaikin puolin. Tämä on hyvä juttu, että pääsee käymään. Sitten tietysti hirveästi kun liikkuu ja sitten siinä väleissä on sitten sitä perusvalmentamista, perusohjattavat mitä on, ja sitten tietysti oma treeni pitää koko ajan rullata, että se on vähän semmoista sovittelua aika paljon, mutta kaikki täytyy tulla tehtyä silti. Et se on niinku se juttu, mutta se vaatii vaan niinku asennoitumista siihen ja ennakoimista asioissa ja muuta, että kaikki tulee varmasti hoidettua ja kaikki pitää tulla hoidettua. Varsinkin niinku reenijutuja tuommoista pitää olla aina 100, että se ei voi olla sillä, että se on vaan semmoinen hätäinen huitasu jossain kohtaa, vaan sillä pitäisi aina tehdä tulosta, aina mennä, ja se pitäisi aina mennä vielä eteenpäin, niin sillai. Mutta kyllä se menee, kun sen vaan laittaa menemään. Niin kuin toissapäivänä oli kova maastaveto selkäreeni yhteensä, seuraavana päivänä eli eilen sitten kova kyykky, tehtiin jalat ja sille kaikki hässäkät päälle, niin sitten tänään mun piti tehdä se yksi lenkki, mikä uupui, niin mulle niinku lenkkari ei irronnu niinku, se ei niinku irronnu siitä maasta ollenkaan sen juoksun aikana. Se oli semmoista niinku, se oli jopa niinku hiihtämistä vähän enemmän. Sitten mä juoksin intervalleina niinku sillä tavalla, että osan täysiä, osan tosi kevyesti, niin sillä oli sillä vauhdilla ei käytännössä ollut minkäänlaista eroa siinä, että juoksimme täysiä vai juoksimme kevyesti. Toinen vaan näyttää vähän hankalammalta. Toneksi mä pääsin Pirkkalassa mettään niitä tekemään, niin kukaan ihminen voi katsoa, että on tuokin reppana huonossa kunnossa, vaikka esittää tuolla jotakin hyvinvoinnin suurlähettilästä. Ei se pysty edes juokse. Se on niin lihava. Aina kun mennään kylään johonkin, pitää viiä tuliaisia. Ja nyt kun mennään Joensuun, mun ärsyttää se aina kun me soitan Mikolle, niin mun pitää soittaa ensin keskukseen, kun se asuu Joensuussa. Ensin pitää soittaa keskukseen ja pyytää, että yhdistättekö mestarille. Sitten ne sieltä yhdistää piuhan ja sitten se menee sinne näin. Niin hirveän työlästä, niin mie vien Mikolle tuliaisena lankapuhelimen. Kunnollisen lankapuhelimen, minkä se saa kotia laitettua, niin mie pystyn soittamaan sen tästä lähtien suoraan. Ainoa ongelma on vaan se, että lankapuhelimen löytäminen tänä päivänä niin hirveän vaikea. Mie löysin torista yhden ainoa. Mie kattelin sieltä, että missä myykö joku lankapuhelinta. Niin yksi ainoa löytyi, joku Ali sitä kauppasi Kuopiossa, niin napataan se, ostetaan se Kuopiosta matka. Tulee pieni kiertoreitti, mutta on se arvosta, että saadaan miehelle kunnon puhelin hommattu. Se on varmaan tää. Soitan sille tosta sisään. Jep. No, moro. Tuot oli. Maali. Tääkö se on pistä? No niin. Tää toimii. Sen pitää toimia. Okei. Okay. No niin. Tästä painaa ruuttu 69 ja se muuten soittaa sinne edelliseen. No niin. Tota. Soita mun vanhan leikselle. Satanen, kun sovittiin jo. Satanen, kiitos erittäin paljon. Kiitoksia. Yes, kiitos. Saatiin luuri. Nyt vielä kun on saanut tätä Kuopion keskustasta pois, niin lähdetään työntää Joensuun. On 4 kilon muikkukukko mukana, niin pärjään sillä koko reissun, niin ei tarvi mulle mitään, mutta Otolle jos jotakin. Jätkät on käynyt Kuopion kautta ajanut ja ostanut Kuopion torilta muikkukukko. Joo, 6 kilo. Eli pojan.
Se tuli tuota niin... Toja! Niin, se kuljetettiinkin, mulla on Mersun katolla nuo suksirauat, niin se kuljetettiinkin siellä. Suksiboksissa? Suksiboksi meni. Se meni sinne helvetin hyvin. Joo, sinne se meni justiin sopivasti. Foliosa, kun se on niin tuota. Se meni sinne. Niin mie... Niin... Puoliajalla syön 4-6 kilon muikkukukku. Ettei sopinu edes Mersu suksiboksi. Vaikka oli vielä se leviämpi suksiboksi, ei se perus hiihtosuksi ja se kapea vaan. Niin tota. Mutta tosiaan niin sitä vaan, että mie kyllä pärjään, että oto oli jos jotakin. Joo. Ai saatana. Ei osannut varautua niinkö meikäläin. Joo, totta kai. Piti panna se suksiboksi, kun mulla on tuo kuhomukärry on täynnä noita Oton kuvausvehkeitä. Kuhomukärry on ihan pinkeänä noita Oton kuvausvehkeitä, niin mun nyt ipan tosta suksimoksi. Sillä lailla on hyviä asiat. Hyvää huomenta. Vittu kun jätkä vei peittoa koko ajan. No siis jos saa laskea kaikki syyt, tai kaikki vuorokaudet, kun en ole siis omassa kotona, niin yli puolet. Siihen tottuu, mutta sitten välillä se vähän tota... Välillä tietenkin olisi mukava olla vähän pitempikin pätkä siellä kotona, mutta tota... Ei se aina... Asioita täytyy hoitaa. Liikemiehen täytyy liikkua. Muuten se ei ole liikemies. Siitä tulee sitten vain mies. Sekin on tuo Oton kanssa tehnyt reissua, että veikö se peittoa sultakin koko ajan? Kun niin helvetin huonosti, kun se vie sitä peittoa. Ei se vie, mutta ei se mikä tahansa autokeleppo, se aina haukkuu auto. Tai joko haukkuu Mersu. Ei se jotakin se viisasteli siitä, ettäkö Mersu... Keleppo, tota... Mikä sattuu? Sillä minä nyt pari tuntia piti pitkin kyljä ajella, että olisi auto olisi herralle lämmin. Niin joo, ettei. Mä oon kyllä se Oton pösöön nähdä, koska sillä on maailman ainoa pösö, joka on parempi kuin mikään muu auto. No minä haluan nähdä minkälainen se on. Se vie hakkaa kaikki saksalaiset huippumerkit. Ja... Hyö vaakunassa. No jos ei sitä Oton jatkuvaa peiton viemistä lasketa, niin kyllä me siellä pärjättiin. Pärjättiin sellainen avupala. Oikein hyvä oli. Siis mieti valmiiksi kuorittuja kiivejä. Missä on valmiiksi kuorittuja kiivejä? Ei missä. No joo. No joo. Ne on varmaan ollut näitä perunoita. Tuliaisia aiottiin tuo Mikolle totta kai. Ja sehän kun mua on aina ärsyttänyt se, että kun minä soitan tänne Joensuuhun Mikolle, niin pitää ensin soittaa sinne keskukseen. Ja sitten ne keskuksessa kysyy, että no mihin yhdistä mestarille ja sitten ne yhdistää sitä ja siinä kestää. Niin nyt saahan suoraan soittaa nyt Mikolle. Viimeisen päälle. Ei tarvi ensin soittaa sinne keskukseen. Viimeisen päälle. Ei ole edes niin tota vaan lappinäppä. Ei, ja kato. Kiitos. Ja digitaa. Digitaali ei oo mikään tahansa. Tämä on kyllä, nyt on kyllä vähän jo liian paljon. Torista löydettiin, yksi oli enää myynnissä. Tuli vähän kiekkaa tossa kun ajettiin, mutta kannatti hakia. Niin nyt me voidaan katsoa suoraan soittaa. Kun keskusti, kun menee kympiltä kiinni, niin mehän ei oo voitu sen jälkeen ollenkaan soittaa.
Niin, niin sillä pystyy kuule ihan mihin aikaan vuorokaisa tahansa, niin pystyy soittamaan. Tää jos on sinun asetuksella, niin kakkonen menee niin Jouko Aholalla. Niin menee. Ja Jouko Aholalla on ihan samanlainen. Joo. Vai? Sillä lailla. On kyllä komi. Ja siis me on tyytyväinen, me nähtiin niin paljon vaivaa, kun me nähtiin pitkin Suomen maata, niin on se mukava. Ja kun näkee tyytyväisen lahjan saajan, niin kyllähän se palkittiin. Tämä on se lahjan antaminen se juttu. Niin, kyllä. Kyllähän tommonen on paljon mukavampi antaa pois, kun saa itse. Internet-yhteys tuossa vai ja huuettaa muille, että elikkä käyttäkö puhelinta, kun me nettiin. Sehän on salakka ja urheilullinen. Niin kuin perus Dressman. Salakka ja urheilullinen. Se on hyvän näköinen pää. Tupla XL. Just mahtuu kädet. Sitä mä pelkäsin, että mahtuuko sua kädet sisään. Siksi mä olin niin kuin... Hyvin mahtuu. Rantakylä Energy Joensuu. Ja kuten on ehkä muutaman kertaa sanottu, niin taitaa olla Suomen paras sali, koska puitteet on viimeisen päällä. Tämmöstä toiminnallisen alueen systeemit. Ja mestari Ovaskainen. Mä tein tässä just salin esittelyä, että mikä on niinku, mitä joka hyvältä salilta pitää löytyä. Ovaskainen. Niin. Olin menossa tuonne, mutta huomasin, että kamera on päällä, niin piti tulla välittömästi. Joka on positiivista, että on niinku vapaanpainopaikat on varattu. Alfa jengin kanssa aloitellaan reeni tässä ensi aamusta ja iltapäivällä toinen. Ja sen semmoista hommaa. Hienoa, että tälläkin perällä löytyy näinkin paljon tätä väkeä. Me mennään niinku workshopina aika paljon kyykyn ja vedon. Me katsotaan ne niinku viimeisen päälle kuntoon ja sitten jos joku haluaa käyttää rautaa, niin saa käyttää rautaa. Että sitä me lähdetään tekemään. No kuitenkin kaksi asiaa, mitkä on niinku treenaamisen aikalaisia kulmakiviä raskaiden punnerusten kanssa, niin ne pitää olla niinku kondeksissa. Ne osaa hyvin, niin osaa yleensä kaiken muunkin. Sillä lailla. Ruvettiin Ovaskaisen kanssa reenaamaan, koska puitteet on niin hyvä. Töitä piti tulla tekemään, mutta... Tää meni taas tällaista. Niin, kato kun käy vähän reenaamassa, niin ilikin ja liikkuu, kun vähän painetta lihaksissa ja sitä muuta. Pertti on teillä ja kaikkee. Helvetti, niin pakkohan siinä on pieni pumppi laittaa. Sitten kuljettaa aina vaan ohi tuosta ja vähän... Niin paljon pitää olla pumpissa, että menee noin pari kirjaa. Joo. Jää työttömäksi kohta tämän takia. Ai nyt munko pitää ruveta antaa treenivinkkiä. Joo. Aina sanotaan, että kannattaa etsiä isompi ja vahvempi reenikaveri. Niin. Niin kenes kanssa sä sitten treenat? Sitten edusta. Joku selittää, mitä tarkoittaa motivaatio. Kaikki on kuullut sen sanan, mutta osaako joku selittää, mitä se tarkoittaa? Aina on niitä hetkiä, kun sitä motivaatiota ei ole. Ja sitten me kaikki ollaan oltu siinä tilanteessa, että pitäisi alkaa tekemään, mutta ei ole motivaatiota. Helpomman kautta, niin se tuntuu sille aivan hirveältä, mutta toistamalla asia riittävän monta kertaa. Mulla on ärsyttää aloittaa aamu ilman, että me pääsen sinne pihalle. Tää ei ole niinku mitään jeesustelua sillä lailla, että niinku minä en pysty aloittamaan aamu, jos en pääsen ensin lenkiin. Ei saa. Riittävän monta kertaa, kun sekin sen vielä jaksa toistaa, niin siitä on pakko tulla sulle tapa jossain kohtaa. Aikaa se ottaa, mutta siitä on pakko tulla jossain kohtaa. Kiitos kaikille. Annoitte omaa aikaa. No jatkuvuutta siinä hommassa. Ihan turha miettiä niitä kulmia ja kärmiä ja muita. Jos se vähän menee tuntuu, että se menee sinne pitää, niin ei kun antaa vaan palaa. Ja lyöpi vaan painoa vähän päälle ja seuraavan kerran ylittää itsensä. Sitä se Vertti tässäkin pyrkii, että aina kun saa vähän tulosta, niin se motivoi tekemään enemmän. Ja sitä kautta tulee aina jatkuvuutta sille hommalle. Ja loppujen lopuksi siitä tulee niin kuin tapa, rutiini ja motivaatio, sitä tulee, siitä tulee semmoinen polte, joka on yhtä kuin motivaatio. Niin salassa tekee, että
ei pystytä auttamaan, kun ei sano, että mitä pitää tehdä. Ei se edes kato meihin. Mutta kun te lähette kotimatkalle, niin se haluaa, että ei se saatana ollut edes apuna. Näin. Kyllähän minä katsoisin tälle, mutta kun mulla on niin huono kaukonäkö, mutta hyvä ulkonäkö. Se on kompensoinut sitä. Kyllä sinä tiedät, Mikko. Lantio lähtee taakse, jolloin tämä käsipaino tippuu kenkien väliin. Nyt kun se on täällä venytyksessä, niin minä jännitän takareiden jännitys jää ylös. Ja nyt kun me lähden kyykkään alas, niin polvi pitää seurata varpaita. Nyt kun me pidän rinnan ulkona, niin mun pakara venyy jossain täällä ja ylös. Eli tällä kontrolloidaan sitä, meneekö se vai eikö se mene. Mutta me saisin pitkän liikkeen pakaralle, niin eikö niin, että mun pitäisi saada mahdollisimman pitkä liike tälle nivelle? Niin. Eli askelkävelyssä ja pulkareissa kyykyssä lantion taakse. Rintakehän ulkona polvi ei ole yhtään kylmää. Koko ajan. Siitä ei Pysy. Judopotku. Täällä menee hienosti. Seura pystyy. Aina leuka pystyy. Just perusliikkeitä vaan, jossa oppii niin tekniikan, niin niillä se on pienestä kiinni. Niin, on yllättävän pikku jutuilla saa korjattua tosi isoon tuntumaeroon. Ja sit sitä, mitä saattaa jopa painot pompata, niin jotakin vähän muuttaa. Lantio, sieltä. Noin, ja yläkulmaa kompensoida. Alas ja ylös. Hyvä liike. Hyvältä. Syvältä. Pito, puolen väliin. Jalkaa ei saa tulla tikku suoreksi, vaan pitää pysyä sillä vaikuttavalla alueella. Koko ajan. Ja pito, pysy. Ja toistoja. Ja viimeinen pito. Nyt. Pysyy. 10 sekuntia vielä, 10. Aika. Se oli siinä. Tekemistä oli hienosti keskitytte. Nyt vaan harjoitusta omissa reeneissä, niin sieltä ne jää. Tänään ei tarvi oppia mitään täydellisesti, kunhan tietää, mitä hakee aina liikkeessä. Kiitos. Muutama perinteinen liike, koska ne perinteiset liike pitää osata. Muutama vähän erilainen liike, koska on hyvä tietää. Nosto ja rennosti. Koska suomalaisille ihmisille on niin vaikea kehua toista, mutta silloin kun kehuu toista, niin siitä pitää saada palkkia, eikä ole totta. Kohta. Sanotaan näitä voiton puolella. Me tultiin 9:00, oltiin täällä. Oliko? Tu menee äkkiä, Heilu. 9:00 tultiin. About. Joo, vielä yhden treenin vedot. Kyllä. Molemmilla omat. Niin sulla on joku oma lasiksi. Okay. Porukka tykkäs hyvin. Kaikki vaikutti oikein tyyppiin. Joo, kyllä on omat. Oikein loistu. Liikemiehet liikkuu. 4 minuuttia aikaa. Joo, nopeaa vajaa tästä vielä. Vasta lopetettiin tuo edellinen ryhmä. Kiitos teille. Hei. No on mukava kuulla. Oho, katsoa minua Mikon tekemiä videoita. Onks me katsoa minua Mikon tekemiä videoita? 7 samanlaista löin peräkonttia ja lähin susivajalle. Siltä varalta, että viikonloppuna ei ole mikään ruokapaikka auki. Ai muistan kysyä, että mitä ruokapaikat viikonloppuna auki. Joo, tosiaan kotiin, vaan eihän se tuo yksi, kun innostui tuolla, niin eihän se lähde mihin. Pertti ei luovut. Ei ikinä. Tai kantaa se pois, syömään päästä. Alfaveljet lähti vetämään penkkimavei kyykkyennätyksiä, niin siinä nyt saattaa kestää. Eiköhän me ruveta täältä lähteä. Lähdetään syömään, kuvataan sieltä lisää. Oletko Vertti ansainnut nyt tämän annoksessa? Pitkän päivän, pitkän raskaan päivän jälkeen. No siitä en tiedä, mutta ei. Tota niin. Ja niin kohteliasta me syömään, kun tuli pöytä. Tämä on hyvä. Turha.
turhaa sitä on sen enempää vetistellä. Kun homma on valmis, niin silloin pakataan kamat ja painotaan helvettiin. Mm. No hetenkin. Tää on tehty. Lähetenkin. Oikeesti väsynyt mies. Reissu alkaa olemaan paketissa. Se oli Otto tässä. Pois lukien se jatkuva peiton vieminen öisin, niin oli oikein mukavaa. Oliko sulla mukavaa? Oli oikein mukavaa. Kyllä kerettiin aika paljon puuhastelemaan yhdessä viikonlopussa. Kyllä, sitä kerkeää. Sitä kerkeää, kun vaan puuhastelee. Ja pitää itsensä liikkeessä. No nimenomaan näin. Matkahan tietysti jatkuu. Tältä erää se oli tässä. Mutta sen pitää jatkua. Älkää kysykö minne, kysykää miksi. Show must go on. Over and out. Kiitos.